Tiesitkö, että alfoja ei ole olemassakaan? Ajatus alfa-uroksesta perustuu väärään tutkimustulokseen. Alfa-uroksen käsitteen keksi 40-luvulla susia tutkinut Rudolf Schenkel. Hän huomasi Baselin eläintarhassa, että susilaumalla oli hierarkia, jossa yksi uros ja naaras nousi alfoina taistelun kautta muiden yläpuolelle. Myöhemmin susitutkija David Meck teki käsitteestä alfa-uros tunnetun. Tässä oli kuitenkin iso ongelma, nämä sudet eli vankeudessa. Kun David Meck alkoi tutkia luonnossa eläviä susia, hän tajusi olleensa väärässä. Luonnossa ei ollut alfa-susia, oli vaan susivanhempia, jotka piti huolta jälkeläisistään. Tämän jälkeen David Meck on katunut käyttäneensä sanaa alfa-uros ja yrittänyt saada ihmiset unohtamaan koko sanaa. Sana alfa-uros alkoi kuitenkin elää omaa elämäänsä ja ihmiset alkoi ihailla miehiä, jotka nousee taistelle muiden yläpuolelle. Tämä ei kuitenkaan kannattaisi. Psykologisten tutkimustenkin mukaan ystävällisyys, hyvyys ja empatia on ihmissuhteissa parasta valuuttaa.